Yritikö tappaa mut tuolla vitun pellinpätkällä vai hä? Onko se vittu lättyy? No joo vittu, mä vähän vaan yritin. Oi saatana mikä pellee. Oi vittu. Ei vittu ihan pimeä paskarinki! Yeah! A remix! A remix! A remix! Kuka vittu tää kehtaa saatana häiritä mun runkkurauhaa? Oi vittu ja mun koirakin on ihan kiimas. Joo vittu. Hau! Niin saatana, tuo oli sitten viimeinen kerta kun tää popitatte saatana. Teillä on nyt vitun pienet punat. Mikä vitun pumpattava rotta toi saatana toski jo, helvetti. Vittu mä raiskaan ton saatanan rottaas, perkele. Huora! Oi vittu, vie toi rottas vittuu mun koiran kimpusta. Ei saatana. Vittu mun puolikelleen saatana, helvetti. Me vittuun katti, mä tapan saatana. Anna nyt sitä puota. Ei! Oi saatana, helvetin paskaa, ois nyt vittu ottanut sen kiinni. Oi vittu kää saa semmonen vitun rakki. No me vittuun sitä nyt saatana rakki. Joo vittu säkin oot niin vitu homo jätkä, että vittu mä lähden menee. Vittu mä menen tän vitun pellinikäselle, että sä pidä suutas kiinni. Oro! Lähetään nyt vittuun täältä vitun paikasta. Okei vitu homo! Oi vittu näitä tekomunia on joka paikassa. Haloo! Mitä vittua? Oi vittu se puhelin on vittu hukas. Missä vitus se on? No tää vittu! Oh. Tilasitko sä huoraa? Joo, mä oon Hitlerin puhelin, niin vittu tää hukku siltä ja mä löysin se. Oi vittu, mä lähden tuolla tekomuniin. Huora. Lomppu kuuleks? Joo vittu. Niin minkä mittaista tekokyrpää sä haluut saatana luntka? Häh? Mitä? No vittu ne 16 senttinen on ihan aika kovaa. Joo, se on ihan kiva mullakin semmonen. Vittu mitä tekstiviestejä.